3, oikealle vasen hidas. 4, oikee miinus lyhyt. 5 ja vasen nopeen. 100, oikee miinus ahdas. 5 ja oikee miinus suppuu kivi sisällä. Vasen eri miinus ahdas. 5, vasen eri helppo. 5, vasen pitkä hidas. 5 ja oikee pitkä hidas. 5, vasen nopee, kivi sisällä. 7, vasemmalle kivi sisällä ja oikee eri pyöree. Jatkuu oikee eri miinus ahdas. 100, hae oikee eri suppuun. Ja vasen eri tiukka suppu. Oikee täys, älä. 120, oikee eri suppu ja vasen nopee. 7, vasen eri 5 ja oikee nopee kirraa. Vasen eri aukee, 8 ja oikee nopee. 5, vasen täys, 120. Vasen eri ahdas, 7 ja vasen täys, 8. Vasen eri helppo ja oikee eri paha kivi sisällä. Ja vasen täys, 100, hae vasen eri 5 ja vasen eri ahdas. Ja vasen täys, 7 oikee pitkä nopee. 8, vasen eri suppu kivet sisällä. Eikö suppu kivet sisällä ja kivi ulkona ja oikee eri jouhee. 7, vasen eri helppo ja oikee täys, 120, oikee nopee. 120 ja hae vasen eri ehkä pyöree. 7, oikee eri miinus kirraa betoni sisällä. 8 ja oikee eri pyöree. 8, vasen eri miinus ahdas. 7, vasen nopee kirraa kirraa. 8, oikee eri miinus älä. 3 ja vasen hidas takavino. 7, oikee eri tiukka älä. 130, vasen nopee kivi sisällä. 8, oikee eri tiukka ahdas. 7, oikeelle 5 ja vasen nopee kivi sisällä. 7, oikeeri miinus ahdas, jatkuu oikeeri miinus ahdas, kirraa. 110, oikeeri miinus ahdas, paha kivi sisällä. 8, ja vasen eri kirraa, oikee eri ehkä pyöree ahdas. 9, vasemmalle oikee nopee kirraa kivi sisällä. 5 ja vasen eri miinus kirraa, leikkaa vähän suppuun, 140. Suoralla kivi oikealla, vasen eri tiukka ahdas kirraa. 120 ja vasemmalle oikee eri kivet sisällä. 5, oikee hidas älä. 7, oikee nopee kivi sisällä. 7 ja vasen täys. 120, vasen täys suppuun, 120, ja oikee hidas, 5, ja vasen nopee kirraa, toista nopee kirraa, 8, oikee eri pyöree kivi sisällä, ja vasen eri tiukka kirraa kirraa, 110, ja vasen eri ahdas kivet ulkona, toista eri ahdas kivet ulkona, 8, ja vasen eri tiukka, 7, nyt vasen laita oikee täys. 100, vasen hidas kirraa, toista hidas kirraa.